katsoa tarkkaan sen muoto niin, tässä vaiheessa. Rennosti. Rennosti vaan. Raita kirjoittaa. No just se tarkkuus, mä tässä mietityttää, koska se tulee. Ja sitten tuommoinen makruukautta tolle. Miten sääränpituus suhtautuu yläroppaan? Miten pään mitta suhtautuu vaikka tähän? Sitä on mittaa. Ja se, on niinku, se voi mennä ihan hullutuksiin, niin kuin esimerkiksi venäläisillä menee, että se pitää olla iiriksen leveys. Onko iiriksen leveys, että menee ottaa? Se on ihan hullua. Mutta älä usko mua, kun tarkista. Pitää olla hereillä, koska sä olet niitä huomaamatta, jos niin ruveta sitä suhtaa vaan. Mutta jos haluat sotkia itse, niin sotkin myöhemmin maavareihin. Kannattaa pesten välillä. Sininen. No niin, all right.